Kiitos, Kim. Ja hauskaa päästä puhumaan teille taas tässä tällaisessa RAI-seminaarissa tällä kertaa Vantaalla. Vähän niin kuin kotiin tulisi, kun mä Vantaalla ensimmäiseksi RAI-välineisiin tutustuin ja rupesin niitä käyttämään. Siitä on nyt jo yli 15 vuotta. Mutta joo. Tämmöinen haaste otettiin vastaan, tai otettiin esille, että mitäs me tehdään RAI-arviointeja meidän asiakkaista, teidän asiakkaista, ja sen perusteella pitäisi sitten säätää sitä annettua palvelua, hoitoa, kuntoutusta, tukea, palveluohjausta, mitä vaan. Niin joskus käy niin, näin mun käsitykseni mukaan, ja luulen, että täällä saattaisi käsiä nousta pystyyn, jos kysyisin, että kenelle on käynyt joskus, että ei tämä näytä oikealta, kun nämä numerot näyttää kummalliselta. Ihminen on ton näköinen, numerot tämän näköiset, tässä on jotain. Mistä on kysymys, mitä silloin pitäisi, voisi tehdä, miten tähän asiaan pitäisi suhtautua? Mä itse asiassa, toi Kimin esiin nostama ensimmäinen haaste, että tehkää jotain, eli vastatkaa siihen screeniin, se jo herättää, eikö niin, teidän pitäisi tehdä jotakin. Käyttäkää niitä näppylöitä. Mutta nyt mä haastan toisen. Kaksi esimerkkiä siitä tilanteesta, missä RAI-arviointi ei ole asiakkaan näköinen. Kaksi nopeinta saa vastata. Jollakulla. Sieltä löytyy ensimmäinen mikrofoni ja sinne päin. Ja missä on toinen? Valmistautuu. Ole hyvä. Kerronko? No, meillä ainakin nousi sille, esimies oli käynyt niitä arviointeja läpi, niin oli hoitajat arvioinut näin, että asukas on täysin vuodepotilas, vaikka häntä nostetaan lähes päivittäin pyörätuoliin. Tai sitten, että ei ole mitä aktiviteettia, vaikka on. Okei. Hyvä. Ja toinen esimerkki, löytyykö joltakulta mielestä ajatus siitä. Siinä nyt oli kaksi esimerkkiä niin, että pannaan ne, ehkä palataan juuri näihin. Mikä voi olla tilanne, että on tehty RAI-arvioinnit ja sitten ne näyttää tuolta ja sitten tuntuu, että eihän se ihminen ole tuollainen. Ensimmäinen lähtökohta on, että RAI-arviointi on kokonaiskuva asiakkaan ongelmista. Arkitoimista, niistä arkisuoriutumisen asioista, joka on RAI-osiossa usein nimellä fyysinen toimintakyky, mutta siitä päivittäisestä suoriutumisestahan siinä on kysymys, kognitiosta, joka sitten helposti tiivistyy pääasiassa CPS-mittariksi, erityisiä hoidollisia tarpeita, useita erilaisia kysymyksiä ja aihealueita siinä RAIssa kartoitetaan siitä, mikä on aika lailla sairaanhoidollisia tai kuntoutuksellisia erityisiä tarpeita, psyyken ongelmia ja sosiaaliseen toimintaan liittyviä. Kaikesta tästä RAI antaa jollakin tapaa kokonaisen kuvan. Ja se tiivistyy sitten mittareiksi. Arkitoimissa IADL, jota ei saa LTC-välineestä, ja ADL, ADLH ja IADLH on nämä seitsemänluokkaiset, 0-6 vaihtelevat sellaiset, ja sitten niistä on pitkät versiot, jotka saattaa olla hyödyllisiä jossain erityisessä tilanteessa, kognitiossa CPS. Mä paan tuohon myöskin tuon CPS-2, joka on vielä herkistetty noissa kotihoitovälineissä, välineiden kysymyksillä saatava. Sitä ei ole tällä hetkellä RAISOFTin tuotannossa
näkyvissä, mutta se on osa näistä interraimittareista tai raivälineiden mittareista. CHESS kertoo terveyden epävakaudesta ja siis näistä lääketieteellis-hoidollisista ongelmista, psyykeä, mieliala, mittariraissa, DRS, depressio ja käytösoireisuus, aggressiivisuus. Ja sosiaalista suhteista mittarina CES-mittari, joka on vain LTC-välineessä jälleen. Se tiivistyy siis noin 5-6 mittarilukemaan. Onko se kokonaiskuva ihmisestä? Eihän se ollut. Siellähän on myöskin herätteitä siellä raissa. Muistuttaa, että tässä on jokin erityinen ongelma, johon ehkä pitäisi puuttua. Joka riippumatta siitä, mitä mittarit sanoo, niin siihen sen pitäisi herättää ajatuksen, pitäisikö tähän tarttua vai ei. Herätteet, nämä RAPS-herätteethän on varsin herkkiä ja se, että se hälyttää, ei välttämättä tarkoita sitä, että sille pitäisi tehdä jotain, koska useinhan se on jo otettu huomioon henkilön kanssa aikaisemmin. Mutta siitä tulee jo enemmän tietoa kuin vaan ne mittarit. Ja sitten on se, että näiden mittareiden lisäksi RAI-arvioinnissa on valtava määrä kysymyksiä. Ja jokaisella kysymyksellä voi olla väliä juuri sen ihmisen kannalta. Ja jokainen kysymys saattaa herättää sen oikean ongelman, joka pitäisi ratkaista juuri tämän ihmisen kohdalta. Ja niin ollen se mittarilukemat, CPS, ADL, IADL, CHESS, ei läheskään jokaisen asiakkaan kohdalla, tai vaikka mentäisiin sinne kapseihin, ei jokaisen kohdalla kerro kaikkea sitä, mitä se RAI-arviointi oikeasti siitä ihmisestä kertoo. Vaan aina silloin tällöin, ja itse asiassa aika usein, on viisasta mennä sinne syvemmälle, ymmärtää, että mitä siitä ihmisestä oikeasti kysyttiin. Mutta sitten ollaan siinä, että jokainen kysymys on myös pitänyt kirjata. Ja niin siinä tullaan siihen, että onko ne ymmärretty samalla tavalla. Miten sinä ymmärrät sen kysymyksen, joka RAI-välineessä kullakin hetkellä pitää siltä asiakkaalta kysyä? Ja oletko ymmärtänyt sen samalla tavalla kuin se työtoveri, joka sitä toista asiakasta on arvioinut? Ja kun kerran näitä usein esitetään asiakkaalle näitä kysymyksiä ja hänen läheisensäkin vastaa, niin miten asiakkaat sen asian ymmärtää? Tämä ratkaisee aika paljon sitä, saadaanko yhtenäistä tietoa, pystytäänkö vaikkapa siinä, kun pomon kanssa käydään läpi sitä asiakaskuntaa, hahmottamaan, että ketkäs meidän asiakkaista nyt oikeasti tarttisi vähän enemmän tai vähän erilaista apua kuin mitä tähän asti. Jos osa asiakkaista on arvioitu vähän eri tavalla ja ymmärretty vähän eri tavalla, niin sehän johtaa vähän erilaiseen käsitykseen. Ja sitten on tämä puoli, että no sitten niissä kysymyksissä usein on vastausvaihtoehtoja ja voi tulla tilanne, että no eihän nämä nyt oikein mikään tähän juuri tähän asiakkaaseen sovi. Ja sitten miksi ne kysymykset on sellaisia ja miksi ne vastausvaihtoehdot on sellaisia, eikä sellaisia, joka olisikin nyt juuri tämän minun asiakkaani kohdalta se oleellinen tieto. Hänellähän on tämä erityisongelma, josta ei kysytä lainkaan tässä RAI-arvioinnissa, niin mitä sitten? Kaikki nämä ongelmat saattaa johtaa siihen tilanteeseen, joka tuossa otsikossa oli. Siis tämän sorttisiin asioihin, että jos kaikki RAI-mittarit vaikkapa näyttäisi nollaa, no CES-mittari toisinpäin kutosta, niin voiko se asiakas silloin tarvita palvelua? Noi päätöskriteerit, joista Satu Avulinna aamupäivällä puhui, niin nehän sitten vähän sanoisi, että jos kaikki RAI-mittarit näyttää nollaa, niin eihän se asiakas sitten ole oikeutettu palveluun. Mutta
jokainen, joka asiakastyötä tietää, tekee, niin tietää, että kyllä se silti saattaa tarvita. Sillä saattaa olla jokin muu asia, joka siellä tarttisi ratkaisua, mutta silloinhan nuo nollat on voimavaratieto. Se tarkoittaa sitä, että hänellä on aika paljon toimintakykyä omasta takaa, ja sitä voisi käyttää hyväkseen sitten sen erityisen ongelman ratkaisemiseen. No joo. Ja sitten on tämä pulma raissa, että jotkut kysymykset on painokkaampia kuin toiset. Ne johtaa isompiin muutoksiin nyt niissä mittariarvoissa tai herättää, hälyttää sen kapsin pelkästään yhdellä kysymyksellä. Koska RAI-mittarit, useimmat niistä, ei ole summa- tai keskiarvotietoja, vaan ne on algoritmeja, joissa lähdetään yhdestä arvosta ja sitten sen perusteella lähdetään eteenpäin, niin sitten haarautuvalla polulla päädytään seuraavaan. Ja tässä esimerkkinä on CPS-mittari, jossa erittäin ratkaiseva tieto on se, mitä on kirjattu asiakkaan päätöksentekokyvystä, kyvystä tehdä arjessa päätöksiä. Ja tässä se näkyy, että jos päätöksenteko on vakavasti häiriintynyt tai keskivaikeasti häiriintynyt, niin aina CPS menee kolmoseen, neloseen tai vitoseen. Ja silloin se, että merkitseekö päätöksentekokyvyn vakavasti häiriintyneeksi tai keskivaikeasti häiriintyneeksi vai vähemmän häiriintyneeksi, niin se ratkaisee sitten sen CPS-lukeman aika tavalla. Joten se kysymys, miten sitten pitäisi valita niistä vaihtoehdoista, kun ei oikein justiinsa tiedä, että kummalle puolelle aitaa pitäisi kallistua. Tällä kuvalla mä haluan nostaa esiin sitä, että ensin pitää ymmärtää, mikä se asiakas oikeasti on. Minkä näköinen, minkälaisena aurinkona hän loistaa siinä kodissaan tai siinä hoitoympäristössä. Ikään kuin irrallaan siitä RAI-lomakkeesta tai siitä kysymyksestä tai käsikirjasta, vaan tuntea se, mikä tämä ihminen on. Sitten pitää ymmärtää, mitä sillä kysymyksellä tarkoitetaan. Miksi se kysymys on sellainen kuin se on ja mitä ne vaihtoehdot sitten siellä erottaa. Ja sitten kun ymmärtää oikeasti asiakkaan ja mitä siinä kysytään, sitten voi olla vähän helpompi ratkaista, että no kumpaan luokkaan tämä ihminen kuuluu. Ja jos kaikki ymmärtää tämän samalla tavalla, siis tuntee asiakkaat ja ymmärtää kysymyksen tarkoituksen, niin sitten tämä mihin luokkaan kuuluu, niin vähän yhtenäisemmin sitten ratkeaa ja sitten kaikista asiakkaista on yhtä lailla hyödyllinen tieto siinä RAI-arvioinnissa. Joten. Päivittäinen päätöksentekokyky oli yksi niistä, mutta ennen kuin mennään siihen, niin meillä oli nämä kaksi esimerkkiä siellä. Vuoteessa elävä. No se tulee, sehän on tieto aika lailla suoraan yhdestä kysymyksestä. Kuinka paljon aikaa ihminen viettää vuoteessa? Se on yksi niistä mittareista, jotka ei ole summa useasta kysymyksestä, vaan ihan vaan se yksi kysymys. Ja sulla oli esimerkki, että henkilö nostetaan pyörätuoliin ja hän on pyörätuolissa sitten merkittävän osan päivää. Mutta osallistuu siinä määrin siihen kuin sitten siihen yhteisön elämään siinä pyörätuolissa. No silloin täytyy sanoa, että henkilö, joka on arvioinut hänet vuoteessa eläväksi, on poikennut käsikirjaohjeesta. Ja silloin tulee siihen, että no onko kaikki ymmärtäneet samalla tavalla, mitä piti tehdä, ja joku on ymmärtänyt sen väärin, ja joo, näin tapahtuu. Mutta sitten juuri tuolla tavallahan se korjaantuu, kun sitten käydään läpi näitä keskusteluita. Mutta sitten se oli se toinen kysymys sulla. Toinen esimerkki oli, muistuta mua, mikä se aktiviteetteihin osallistuminen, ja se kuulostaa myöskin siltä, että jos henkilö on merkitty, että ei osallistu aktiviteetteihin, vaikka hän on osallistunut aktiviteetteihin, niin vastaaja ei ole oikeastaan tiennyt, mitä sen asiakkaan arkeen kuuluu. Ja nämä on esimerkkejä silloin siis
virheellisesti kirjatusta raitiedosta. Ja sitä tietenkin voi tapahtua, mutta se on asia, joka korjaantuu, kun vähän käydään läpi sitä ja tehdään merkityksellisesti ja otetaan se tieto käyttöön. Mutta tämmöiset asiat on vähän hankalampia, että no mikä se nyt sitten on se raja? Vähän heikentynyt päätöksentekokyky, kun joissakin tilanteissa päätökset on epäsuotuisia tai vaarallisia. Ja niissä tilanteissa silloin siitä tarvitaan vihjeitä ja ohjausta. Vai onko hänellä kohtalaisesti heikentynyt päätöksentekokyky, jossa useimmissa tilanteissa on tällainen, että hän tarvitsee ohjausta ja vihjeitä ja tukea. Tai sitten ei tee lainkaan päätöksiä. Niin tämän ratkaisun tekeminen, kummasta siinä on kysymys, niin se ei oikeastaan enää ole, siis vaikka oikeasti ymmärrettäisiin se ihminen ja tiedettäisiin sen kysymyksen tarkoitus, niin silti tämä voi tulla vaikeaksi. Koska mikä on useimmiten ja mikä on joskus. Mutta siinäkin, mikä on sen asiakkaan todellinen elämä, onko se hallitsevaa, että hän päivänsä menee ja kulkee ja ratkaisee, minne hän menee, mistä huoneesta hakee seuraavaa ja osaako käydä hakemassa jääkaapista ruokaa, kun on nälkä. Vai onko se niin, että hän melkein koko päivän tarvitsee sitä tukea ja ohjausta? Siinä on iso ero. No missä raja kulkee? Loppupeleissä se on vain vedettävä johonkin se vievä ja kyllä joissakin jotkut ihmiset vetää sen eri tavalla. Jälleen mä sanoisin, että ymmärtämällä se asia, se ihminen ja ymmärtämällä tarkoitus, tämä useimmiten saadaan ratkaistua oikein. No, silloin se kysymys, mikä on sen asiakkaan todellinen elämä, ensimmäiseksi pitää se tuntia, sitten käyttää käsikirjaa. Ja tässä näin, jos päätöksentekoa on siinä asiakkaan niukassakin arjessa, pieniä päätöksiä, ottaako rollaattorin tueksi, lähteekö ulos alusvaatteisillaan, hakeeko ruokaa jääkaapista, ja koko päivän kulku, onko siinä vähän vai paljon pieniä päätöksiä. Kyllä siinä. Useimmat meistä, kun sen asiakkaan tuntee, löytää tuohon ihan oikean ratkaisun. Ja sillä on merkitystä. Henkilö, joka tarvitsee paljon tukea päivässään, ihan oikeasti on kognitioltaan heikentynyt. Ja vastaavasti arkisuoriutumisesta. Miten itsenäistä henkilön suoriutuminen on? Ja tämähän, muistetaan, raja-arviointihan on sen todellisuuden arvioimista, riippumatta siitä, mikä on se ajateltu syy. Jos hän tarvitsee apua päivittäisissä toimissaan, arjessa, niin hän tarvitsee sitä apua. Oli se syy sitten masennus, dementia tai fyysinen liikkumisvajaus. Ja siis ohjauksen tarvetta ja miten paljon apua. Joten jos meillä on tilanne, että CPS on 3, ADL 2, jotka on aika korkeita lukuja, MAPLEssa saadaan 54, joka on hyvinkin korkea, ja henkilö on silti aika itsenäinen kotona asuja, mistä silloin voisi olla kysymys? Voisiko olla kysymyksessä, että joku on kirjannut yhden tai useamman kysymyksen väärin? Pitää ajatella, käydä läpi, onko se kirjattu oikein vai ei. Ja helposti tulee vihjeitä siitä, että onko henkilön aiemmat raja-arvioinnit erilaisia kuin nyt. Toinen on, että entäs jos hänen tilansa oikeasti on vähän vaihteleva? Toisina päivinä toisenlainen ja toisina toisenlainen, tai toisina viikkoina toisenlainen. Ja sitten se, että jos henkilöllä, erityisesti nyt siis kotona asuvalla henkilöllä on läheisapua, niin se oikeasti mahdollistaa elämää aika vaikeidenkin toimintakyvyn vajauksien kanssa. Ja se sekä tämä kakkonen että ykkönen tarkoittaa, että se johtaa, että se vastaus on oikeasti ihan oikein. Molemmat on totta. Henkilö on vaikeasti vajaatoimintainen ja silti selviytyy siellä kotona. Ja vielä muutama sana tuosta yhdestä kysymyksestä, joka myös on herättänyt monitulkintaisuudessa kysymyksiä, milloin ja missä tilanteessa ja millä tavalla pitäisi kirjata sitä hoitajan antamaa aktiivista kuntoutusta.
Kun ainahan se hoitotyö edistää sitä toimintakykyä, eikö niin? Kaikkihan te teette toimintakykyä ylläpitävää ja kuntoutumista edistävää työtä. No, toi on se käsikirjan mukainen ratkaiseva tekijä. Onko se kirjattu sinne hoito- ja palvelusuunnitelmaan, se mitä tehdään kuntoutumista edistäväksi toiminnaksi, ja onko sille kirjattu tavoitteet ja mittaussuunnitelma? Jos se on vaan sitä, että no pyritään nyt edistämään, pitämään nykyinen tila mahdollisimman pitkään yllä, niin se ei ole tavoitteellinen silloin. Ja lisäksi, että on toiminnotkin kirjattu suunnitelmaan. Millä tavalla se on siis mitattava? Yksi toimintatuokio vain yhteen kohtaan, mutta kyllä voi tapahtua muun hoitamisen ohessa, kunhan se on suunniteltu. Nämä jälleen palaa siihen, että kun ymmärtää, mikä on sen kysymyksen tarkoitus ja ymmärtää sen todellisuuden, jota sinne on tarkoitus kirjata, tässä tapauksessa hoitamisen todellisuus eikä asiakkaan todellisuus, mutta kuitenkin sama juttu, niin silloin se vastaaminen tulee yksinkertaisemmaksi. Siinä oli mun suunnitelmani tästä asiasta, mutta sitten onko meillä aikaa vielä johonkin yleisön kanssa? Niin, joo, kiitoksia oikein paljon tästä käytännöllisestä esityksestä. Tosikin aikataulu on sellainen, että kyllä meillä tässä 5 minuuttia ainakin on hyvä aikaa, jos on kysymyksiä Matille näistä hankalista kohdista. Tämä ehkä tulee joka päivä vastaan, niin olkaa hyvä, jos jotain kysyttävää saa kysyä. Näyttää siltä, että aika mykistävä esitys ollut sitten. Tai sitten mä en osunut ihan kohteeseen, sekin on aina mahdollista. Niin. Siis tämä esimerkki, joka ensin annettiin, siihen oli vähän niin kuin ei oikein löytynyt muuta ratkaisua kuin, että siellä on varmaan kirjattu oikeasti vähän väärin. Mutta mä halusin tuoda tämän, että ei se aina ole väärin kirjattu. Ei se ole aina edes väärin tulkittu, vaan siellä todella voi olla, ja silloin kannattaa miettiä, että voi olla, että ihminen on juuri sellainen kuin ne RAI-mittarit sanoo, ja silti hänen tarpeensa on toisenlaiset. Että se RAI-mittarit, vaikka ne antaa kokonaiskuvan, ihan oikean kokonaiskuvan, niin siellä on sitten muuta tietoa, joka voi olla hyvin merkityksellistä sen hoidon suunnittelemisen tai henkilön voimavarojen kannalta. Niin, ja tässä vielä hyvä huomio, mikä tässä on laitettu täällä ylös, että voi hyvin olla niin, että ne havainnot on puutteelliset, kun viikon aikana tapahtuu. Niin. Aivan oikein, ja se tarkoittaa sitä, että se kirjaaja, se RAI-arviointia tekevä, silloin ei ole voinut saada kokonaiskäsitystä siitä, mitä sen henkilön viikkoon tai päivään on kuulunut. Erityisesti kotihoidossa, jossa se joutuu kyselemään ihmiseltä itseltään, mitä olet tehnyt tänään, eilen ja toissapäivänä. Ja jos ihminen ei muista, mitä hän on tehnyt tänään, eilen ja toissapäivänä, niin siitä voi olla vaikea saada käsitystä. Ja silloin joutuu toimimaan parhaan ymmärryksensä mukaisesti ja arvioimaan, mikä todennäköisesti on oikein. Sitä se on. Sillä tavalla hoitaminen tapahtuu. Niin on se lääkärin työtä, hoitajan työtä, kuntouttajan työtä, niin me toimitaan epävarman tiedon varassa. No niin, mutta meiltä taitaa sitten aika lailla. Täällä itse asiassa nousi kysymys tästä edestä. Mikrofoni, että kuuluu myöskin maakuntaan. Ei taida olla lähempänä. Ei, se ei kuulu sinne Tampereelle, kun siis me ollaan Vantaalla, se ei kuulu Tampereelle asti. Joo, eli noista kysyisin, kun siinä se, no siis SES-pisteethän määrittyy siitä yhdestä ainoasta kysymyksestä. SES-pisteet ei tule pelkästään yhdestä niin, kysymyksestä. Niin, mutta kuitenkin ainakin siitä osa tulee siitä. Siitä osata, ja joo. Ne, itse olen siis muistisairaiden parissa töissä, joo. Ja osa niistä lauseista ei ole kovin osuvia välttämättä, joo. Että kiitos. Ystävystyy, säilyttää suhteensa ja näin. Joo. Hyvä, että toit tuon esiin. Ja se on
vaikeus, jota on vaikea ylittää. Koska ensinnä RAI-välineet, ne on tietyllä tavalla muotoiltuja ne kysymykset, ja sitten ne on suomen kieleen käännetty, ja ne silloinkin ne täytyy olla yhdellä tavalla käännetty. Mutta se takana oleva ajatus, se pitäisi ymmärtää. Miksi se kysymys kysytään? Ja silloin, jos on oikeasti vaikeasti muistisairas, ja sitten no eihän hän oikeasti voi samanlaisia monialaisia pysyviä ystävyyssuhteita rakentaa kuin mitä me opiskeluaikana tehtiin, niin se kysymyksen tarkoitus on kuitenkin, että minkälaisia ihmissuhteita hän siinä ja kuinka aktiivisesti hän siinä omassa nykyisessä niukahkossa elämässään pystyy tekemään. Ja kaikkea tätä monimutkaisuutta ei voi edes käsikirjatekstiin saati sitten yhteen lomakkeeseen avata. Ja se kieli, jolla se on avattu, se voi helposti olla jäykkää ja sellaista, joka on ollut ehkä järkevää 15 vuotta sitten, mutta ei ole ihan nykyistä suomen kieltä tai se ei ole hyvää suomen kieltä lainkaan, kun ei se ollut hyvää englannin kieltäkään lainkaan alun pitäen. Kaikki tämä on mahdollista. Siksi se haaste on, että pitää ymmärtää se kysymyksen tarkoitus ja mennä sinne tietyllä tavalla sinne rivien väliin, silloin kun ei voida ihan suoraan sitä tekstiä. Mut oikein hyvä pointti. Mutta se vastaus on vähän se sama. Aurinko, ajattelupilvi ja sitten vastaus. No niin. Kiitoksia. Siellä vielä. Vähän hyvin mielellään aika tiivisti tässä, että joo, eli toi hereilläoloaika suhteessa sitten siihen, kuinka paljon asukas harrastaa päivässä, niin jos nukkuu suurimman osan päivästä, mutta on pieni aktiviteetti kuitenkin, niin RAI-pisteet tekee sen, että ei ole yhtään aktiviteettia. Joo. Me ollaan tutkittu sitä meidän työpaikalla ja näin se menee. Joo, jos ei. Niin kuin sanoin, niin RAI-arviointi lähtee siitä, mikä on se kokonaistodellisuus, riippumatta siitä, miten se on syntynyt. Jos kokonaistodellisuus on sitä, että nukkuu, niin sitten se on se kokonaiskuva, joka siitä syntyy. Sitä ei suhteuteta siihen, tätä asiaa ei suhteuteta valveillaoloaikaan. Näin siinä käy. Niin, kiitoksia oikein paljon. Se oli hyviä kysymyksiä ja hyviä asioita nostettiin esiin, että mennään sitten ohjelmassa eteenpäin.